tervehdys. Nyt olisi vähän venekärryn rakentelua tässä välistä. Tässä mä oon vähän jo valmistellut ja aloitellutkin sitä. Elikkä Opelin vivarasta otin taka-akselin irti. Ja sitten multa oli tällainen vanha peräkärryn vetoaisa. Ja sattuu menemään pultilla tuonne kiinni sopivasti, mutta lisäksi mä vielä hitsaan sen sitten. Niin. Siihen nyt ruvettaas rakentamaan sitten kärryä. Niin, ja kotona oli valmiiksi tollaan putkenpala, niin se hitsatahan tuohon nyt sitten kiinni. Tätä kärryähän ei katsasteta, mutta se vaan on siihen, että saa se vetää veneen hioista ylhää. No niin, nyt olisi siihen aisantumppi hitsattu kiinni sitten. Sitten mä seuraavaksi hitsaan sinne paikan tuolle vetopäälle. Sulla on tuossa vanha pää, niin se laitetaan siihen kiinni hitsille. Niin, nyt se olisi siinä kiinni hitsattu ja siihen saa nyt sitten vetää. Tänne mä hitsasin molemmin puolin. Lisäksi tuolla on se pala kiinni, niin vaikka onkin pultilla, niin ei ainakaan lähde kääntymään. Äänen tästä kärrystä sitten tuli. Vene on siinä päällä. Ja